luokkakaverina ja ykkösluokalla myös mikroauto. Et se kävi tuolla sisaradalla ajelemassa huvikseen vaan välillä. Niin mä sit kans innostuin siitä ja sitten ei mennyt kauankaan, niin oli oma auto, kun kummatkin ajoi sitten kilpaa toistensa kanssa. Ja sitten ajattiin kilpaa jo näissä Länsi-Suomi-kupin kisoissa, että kierreltiin tätä Länsi-Suomea. Ja pakko myöntää, että ajatkin tuntui aika menevää, ettei sitten ole kauan aikaa vielä, kun ajettiin seurakisoja pienillä mikroautoilla, niin kyllä tämä aika uskomattomaa nyt tuntui. Se oli jo unelmien täyttymys, että pääsi SM-sarjaa ajamaan ja sitten vielä voitti sen mestaruuden, niin kyllä se nyt MM on vielä parempi. Tietenkin silloin 8-vuotiaana kun aloitti, niin ei osannut tehdä mitään sille mikroautolle. Iskä on joutunut kyllä paljon hommia tekemään, että se auto toimii ja sitten, että se on kilpailukykyinen. Että kyllä sitä on monet viikonloput säädetty noita autoja tuolla. Että ei tässä oltaisi, jos ei olisi vanhemmat ollut auttamassa tietenkin. Sponsorilla on hyvä mahdollisuus päästä seuraamaan läheltä nuorta lahjakasta moottoriurheilijaa ja päästä lajin sisäpiiriin ja saada lisää näkyvyyttä. Sponsoroinnissa niin naapurimaissa ollaan paljon Suomea edellä. Ja sitten jos lähdetään miettimään joukkueurheilua, niin se on enemmän otettu Suomessa niin kuin omakseen. Yksilöurheilijat on vielä tämmöinen hiomaton timantti. Eli siellä on vielä paljon potentiaalia, mitä ei osattu hyödyntää. Nuorten urheilijoiden kohdalla usein on niin kuin mielletään, että on kyse enemmänkin hyväntekeväisyydestä, mutta mä näen sen sillä tavalla, että tässä on yksi älyttömän hieno mahdollisuus lähteä tekemään tarinaa ja olla siinä menestyksen matkassa mukana. Harjoittelut menee suunnilleen silleen, että mennään niin kuin ajamaan silloin, kun vaan pääsee. Varsinais-Suomelle ei oikeastaan ole mitään näitä isompia moottoriratoja. Aina joutuu menemään vähän kauemmas ja silloin kun sattuu niin kuin olemaan vapaata jollain radoilla tai on niin kuin, autot on kunnossa, että siinä on monta tekijää, että pääsee niin kuin ajamaan tietenkin. Ajan simulaattorilla aika paljon, että siitä saa paljon kokemusta semmoisilla autoilla, mitä ei niin kuin muuten pääsisi ajamaan. Ja sitten kun saa tosi paljon eri autoilla saman päivän aikana tai tunnin sisällä, niin sitten sä osaat niin kuin yhtäkkiä yhdistää johonkin tiettyyn autoon sitä muiden autojen ajotyyliä ja sitten sä löydät sen parhaan tien, että mikä on niin kuin paras ajotyyli. No MM-sarja mä haluaisin saada niitä mitalleja sieltä osakilpailusta ja kyse tehtiin joku mestaruusmitali olisi kans tosi hyvä. Kausi alkaa Belgiasta, sitten on Iso-Britanniassa, Norjassa, Ruotsissa, Kanadassa, Ranskassa ja Etelä-Afrikassa.